Hei vaan! Ui, mä säikähdin. Se on hyvä. Hei! Hei! Saat kertoa. Kerro. Niin! Jos ihmettelette, miksi Valtteri on nyt näin valkoinen. Ja pirtee. Se johtuu siitä, että mä oon ollut viikon karanteenissa kotona. Mm. Tilanteen takia. Mm. Altistumisen takia, mutta ei hätää. En sairastunut. Toivottavasti. En oikeesti. Et sairastunutkaan, se on nyt lusittu. Niin. Nyt mä oon vihdoin päässyt vapauteen, eli täältä pesee. Niin, Valterilla on vähän turhaa intoa nyt, mutta ehkä aika se karisee paljon. Tässä pikkuhiljaa. Niin, todellisuus taas. Joo, nimittäin tänään me reagoidaan Summerin huippusuosittuun sarjan nimeltä Loseri. Sarja kokonaisuudessa on Areenassa, ja tää kertoo siis Beetistä, joka on 16-vuotias ja ollut koko yläasteen ihastunut Milaan. Nyt on siis kaveriporukan yhteinen mökkimatka tässä ekassa jaksossa ainakin, ja Veeti näkee tilaisuutensa tulleen. Mm. Virhe numero 1. Älä ikinä kerro ihastumisesta koko kaveriporukan mökkimatkalla. Niin, varoitus nyt, että tästä tulee olemaan tämmönen niin kuin Dr. Phil, Oprah, henkinen asetelma, että me annetaan nyt sitten sille muina rakkaustohtoreina sitten neuvoja. Mutta toi on siis legendaarinen virhe, mihin moni varmasti, tai jonka moni tekee, koska tuollaisella mökkiviikonlopullahan tulee semmoinen niinku omituinen tavallaan kupla. Mm-hmm. Ja sä et oo niinku oma itsesi, eikä se tilanne oo sun normaali elämää. Mm-hmm. Sit sä kerrot, nuvat itsesi. Joo, siis ei, mutta mökkireissuilla aina niinku tunteet silleen moninkertaistuu. Niin. Jos tulee tietysti silleen yhden pikkutunnin jotain keskustelua, niin ai auta armias, kun ne niinku riistäytyy välillä käsistä. Joo, ja muistan siis nää just ala-yläasteen luokkaretket, niin sehän oli hirveetä suhesoppaa. Se on sehän Big Brother-talo. Niin on, totta. Kännissä! Oi, tossa oli kännissä. Huojuu tolle. Katsotaanko tuosta tutikameraa? Ne sai kyynin! Ja korkitaulee! Heti kun silmä välttää. Jep, oho. Heti nuolla. Oltaisiko enemmän kuin ystäviä? Naat. Tää on sun elämän tilaisuus. Joo. Se menee oikeesti hyvin. Joo. Ei mitään suosta. Mun sydän on jo heltynyt. Mulla on vielä epävarmaa, että kehen toi nyt on ihastunut. Niin tohon, joka imotteli tossa äsken jotain toista vai? Vai sit just siihen yhteen ylimääräiseen? No yhteen ylimääräiseen toi vitsi. Oprah, herää! Mä heti tiedät, että sä näin tästä tommosen kolmiodraaman no, mahdollisuuden. Hei, miksei? Kyllä se menee uimaan tänään. Tunteet moninkertaistuu. Myös petipaikka. Joo. Tuolla on ihan pirun kylmä. Sä et ainakaan mene. Kiss the girl! Shalalalala, suudelkaa! Tyttörö, kene ei suudella! Jos me oltais tässä, me oltais just sellaiset sammakot siinä. Saunan lauteella. Pitäisikö me aloittaa noin yhdet? Tyttörö, kene ei suudella! Aika hyvä, siis kutkuttava tunnelma. Todellakin, tosi tämmönen niinku aito. Niin, ja heti siis vaikutti, että on kivasti tehty, tää aika freshi. Mä tykkään niin paljon tommosesta just, että tulee niinku kaikki, mitkä millään luo sellaista niinku aitoa fiilistä. Takka tulee toi rutina ja just tommonen. Kalja, nuoret juo kaljaa! Vaikka ne on alaikäisenä, ne silti juo kaljaa. Ne imuttelee. Tää on aito. Se naivi väittää, ettei alaikäiset mukaan juo. Niin. Mut mistä, eikö niin, ne on 16-vuotiaita. Ne on maksanut hakuja. Ne on 16-vuotiaita! Ne tili on tyhjä, koska hakuja on maksettu hakijalle. Hakista. Lokittanut ja sitten antanut hakista. Paljon hakista muuten voi saada. Niin. Terveisiä, palkka meni karanteeniin. Ei vaan. En hakis vaikka pyydettäis. En mäkään.
Kui paljon niitä nyt on? Niin. Eikö aina sellainen luokkare? Ei se ollut luokkaretki. Tämä on moninkertaistu tää. Mun sotkeutui nyt omat kokemukset tähän sarjaan. Silleenhän parhaassa tapauksessa niin, käy. Kukaan ei ole sanonut, että tää on luokkaretki, ei, niin. Valtteri. Mutta joo, niitä on nyt paljon. Näytän nyt! Mä te haluatte housut pois! Möhti! Ui, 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 ui! Ja sinne vaimaa peplettiä! Hyi! Saisit tuolla peplettillä niin sun flip-flopeilla, ettei tuu jalka sieltä. Mulla on aina yleisissä saunoissa varvassandaalit. Mä en astu jalanikaan, jos ei mulla oo. Käännyt kotio, jos jää. Todellakin. Ei ole kylmä. Just. Oh my god. Ihan meininki. Mä rakastan siis mökkimakuuhuoneita, tiedätkö, kun niissä on viileä, sit niissä on mökkilakanat. Siis mökillä nukkuu parhaiten. Jep. Tässäkin on just toi meininki. Joo, ja miten mökkilakanat tuntuu käynyt niin hyviltä? Mä tiedän. Mitä sä siellä teet? Onks joku tuolla? Mä ajattelin, että mä menen tähän, niin se on nukkuu siellä. Ai, se on kupiron naama. Tänne nukkuu. Tuo. Mila pyysi Beetin lusikkaan. Lusikoimaa. Tiedetään, mitä nyt tapahtuu. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tää on jotenkin niin kyllä niin kuin aito. Meininki. Moi ei. Mut todellisuudessa tossa menis 15 minsa aina kun Veeti uskallaan kääntyy. Mikä? Onks sun stondis? Ei. Hetki, laita peitto väliin! Amatööri virhe. Niin. Ihan läppä. Lopeta. Älä kiusaa Veetii. Niin haittaa vaikka stondingis Veeti. Se on ihan, so it's perfectly natural. Joskus jotain tommosia. Kyllä mäkin esim. Pelkään sitä, että et mä en esim. Osaa ottaa suihin. Siis tää? Onko nykynuoret noin rohkeita? Mä pudasin ihan itekin. Mä oon niinku ihan yllättynyt. Mä olin jo tosta tondiksesta jo vähän silleen. Tää menee ihan niinku, ihan siis me ei osata reagoida tähän. Mitä tähän voi sanoa? Niin, hei, mitä sä voit sanoa? Mä voin sanoa tuo mitään. Mä oon ihan punainen. Se, mikä tän Mila nimi olikaan? Mila. Kyllä se Mila siitä, luota itseesi. Niin. No, harjoittelemalla. Harjoitus tekee mestarin. Niin. Someneuvo. Okei. Okay. Tainahan sä voit opetella. Niin just. Okei. Mä meinaan niinku, että ei nyt no, vaan. No joo. Okei. Okay. Hyvää yötä, Veeti. Outo fiilis. Semmonen. No varmaan tossa voisi. Mitä tuohon pitäis sanoa? No, joo joo. No niin, nyt se selvisi, mikä takia luuserit on niin suosittu. Niin, mulla on sellainen vaivaantunut olo niin kuin. Mä olen just niin, että se oli. Se oli vähän liian vanhoja ja vielä sitä aikaa, kun ei näistä puhuttu. Niin. Ei tosi hyvä oikeasti, että näistä puhutaan ääneen. Sitten on seuraava aamu. No niin, dagen efter. Mä olisin vaan ollut se, että mene tuonne patjalle, kun mä tarvii oikeesti tilaa. Ihan hirveä ajatus on kuin mun pienestä tilassa. Kuuma. Ei ymmärtänyt ekaa eiltä, Veeti. Ei takaisin kehään. Niin, just. Round two. Onko siinä nyt peitto välissä? Ottaako se selppien?
Ei, Veeti! Oh-oh. Ja nyt tästähän tulee hirveä paskamyrsky, että se on sitten lisännyt someen kuvan nukkuvasta Milasta. Älä tee sitä. Sos. Älä salakuvaa. Otit sä kuvan? Näytä. Mä näytän ihan hirveältä. Ette. Mä näyttäisin ihan kauhean, että sulla suu auki. Niin suunen sota. Hyvää näyttelyä näiltä nuorilta. No, juu. Hirveä ähinä ja puhina. Niin oli. No niin. Äijä. Te nussitte! Mitä ei? Joo, mä kuulin, Jenni jotain selitti tällaista. Me vaan painittiin. Panitte? Me vaan painittiin. Onks teillä nyt jotain? Ei voi olla. Mä niin sanoin. Mä sain tän aikaan. Ai sä? Olitko sä siellä? Niin. Mä olen luonut. Arvaa, mikä mulle tulee vähän mieleen. No? Adam ja Eeva. Muistatko sen ruotsin kielisen? Se oli mun lempari. Mä menin aina kirjastoon ja lainasin niitä videoita, siis VHS. Joo, mulla oli kans niitä aina, että sä jouduin maksaa hirveät markat, kun ne oli myöhässä aina. Ei niitä, mä ajattelin lakkaa katsomaan. Siis se oli parasta, mutta sen takia mä ymmärrän, minkä takia tää on ihan sikahyvä, koska siis tää on just semmoista niinku Eevas ja Adamis, kun on pelkkää sitä semmoista niinku nuorten niinku perusjuttuja. Niinku sitä on niiden säätöä. Oikeesti. Kuulostetaan. No totuushan on, että me ollaan 15 vuotta vanhempia. Niin, no. Mutta kyllä meilläkin mökkireissu me on. On. Jossa mennään 10 nukkuun. Niin. Oi ihana. Tunne. Mä haluan tonne mökille myös. Moi. Moi. Mies tää? Mä haluaisin olla vaan hetken itsekseni. Joo. Eikö mä en oikein tiedä, miten se voi sanoa, mutta tota... No, tai kun me ollaan oltu täällä mökillä tälleen ja... Niin? Kahdestaan ja näin, niin... Niin! Jos oltais vaan yhdessä. Tulihan se sieltä. No niin. Ai oikeesti? Niin. Onks tää niinku alaks olee tilanne? Mm. Mm. Sä oot mulle tosi hyvä ystävä. Mut ei ehkä sit sen enempää. Voi peveli. Ei, Veeti, tuu tänne. Moi ei. Telma tädi syliin. Ei. Tähänkö tää päättyy? Eli kaikki oli turhaa. Veeti ei lumonnut Milaa. Ainakaan toistaiseksi. Se olisi se stondis. Kun sä peitä se peitolla. Kumpa peitolla. Se oli heti. Se oli se kompastuskivi. Mutta tiedätkö, tekemällä oppii. Klassikko moka. Mutta toivotaan, tää oli tosiaan nyt eka jakso, että tässä voi vielä tapahtua yhtä sun toista. Niin toivotaan. Me ollaan Team Veeti. Niin ollaan. Kyllä se siitä vielä. Kyllä se vielä. Iloksi muuttuu. Niin ja sitten Mila... Siellä on paljon porukkaa lauteilla. Niin oli, ja Mila ei ole ainut tyttö tässä maailmassa. Ei niin, seuraava matokoukkuun. Niin ja just. Sinne onkimaan. Samoin. Eiku siis niin just. Samoin. Niin. Samoin Milalle. Että niitä... Kyllä, niin, kyllä se oikea sitten osuu kohdalla. Hyvä myös Milalle, koska jos ei siltä tunnu, niin se täytyy osaa sanoa suoraan. Todellakin. Ja siis just näin, että mun mielestä se niin kuin ennemmin sitten tulee suoraan sanoa, että ollaanko yhdessä ja sitten sanoa heti, että joo ei. Ei. Sitten hän voi jatkaa eteenpäin. Niin. Se on niin yksinkertaista. Se on hyvin selkeä. Eikä kaikista voi tykätä. Mitä Pellu muistat yläasteajan ihastumisista? Joo, no siis just mun mielestä yläaste on just, vai 16-vuotiaana silloin aloitetaan jo lukio, mutta siis mun mielestä yläaste on just tota aikaa,
No siis, ja mä väitän, että yläaste oli siis niinku, että kyllähän nyt silloin niinku eniten oli tommosia alaks ole ihastusjuttuja. Meillä oli eniten ala-asteella. Mehän vaihdettiin jopa päivän aikana, siis oli kenen kikkaa. Ihan, niin, no, mutta se oli just tätä, ja puhuitteko te edes keskenänne? Ei, kun viestiteltiin. Just, siis joo, ala-asteen mulki oli siis niinku useampi poikaista, mutta en mä ikinä jutellut niiden kanssa. Se oli tässä happohotellissa. Sitten käytiin, ja sit mä muistan, että mun ihan ekan poikaistuvan mä jätin ala-asteella. Siis mulla oli vaan tylsää. Me oltiin oltu liian pitkään silleen niinku tasasta, niin mä laitan se vaan viestin, että mä en jaksa enää. Ja sit se oli tytöt vaan tarvii hellänöriin, ei tyydy pelkkään koniin. Jotenkin näin mä sen muotoilin sen viestin. Sitten mä lähetin sen sille ja se oli vaan silleen okei, okay, fine, että kyllähän se oli vähän niin pahana siinä. No sit mä alkoin tosi nopea kaduttaa ja mä yritin saada häntä takas vuosia ja se ei enää ottanut mua takas. Mutta joo, mut yläasteella oli kyllä niinku sellaista kyllä kolmio neljä draamoja, että meille kyllä niinku yläaste oli aika rauhallista aikaa. Sulla? Niin. Mutta et sä silloin aloittanut uudessa oli päivässä, sä olit röissä. Mä olin koko röissä, mutta oli mulla siis mun elämäni ensimmäinen rakkaus oli yläasteella. Ja se oli ihan jees, mutta sit se kans päättyi silleen, että tavallaan se ei enää se vaan jätti, mutta eikä sanonut mulle, ei se enää puhunut mulle. Niin se oli vähän, siitä jäi vähän kaivertaa vieläkin. Joo, kyllä mäkin tulin pari kertaa tosi pahasti jätetyksi just tuolla yläasteen aikana. Kyllähän se nyt pahalta tuntui. Se oli niinku maailmanloppu. Niin, mutta se on just se, että toi on just se vaihe, kun noita käydään läpi. Mm. Ja tärkein oppi noista on se, että niistä pääsee eteenpäin. Jep. Elämä kyllä jatkuu. Niinpä. Ja siis jos mä jonkun neuvon voisin antaa kelle tahansa niin kuin nuorelle, on just se, että kun ei ole mikään, kun silloin oli niin hirveä kiire päästä seurustelemaan, niin silleen, että hei, kyllä sitä ehtii. No ehtii, ei välttämättä ehdi. Ehtii. No sittenhän käy näin, että sit sä joudut kyseleen, että miten otetaan sumiin, kun sä et ole ikinä parjotellut. Kiire. Niin no joo, mutta kokemuksia, mutta ei tarvi alkaa silleen mihinkään niinku 10 vuoden parisuhteeseen 16-vuotiaana. Niin. Okei, Valtteri, mistä tietää, tykkääkö toinen vai ei? Siinä kun se ei puhu sulle, kun se laittaa vaan viestiä. Niin on aika yksinkertaisia ne signaalit loppujen lopuksi silleen, missä sä voit päätellä, tykkääkö toinen. Niin. Mutta niin kuin tästä opittiin, niin mun mielestä se on ihan ok kanssa sit kysyä, vaikka se jännittää. Niin sit tulee olla niinku hirveä riski. Niin, mä en tiedä, voiko mä suositella. Tai jotenkin mä toivon, että sitten jos ei uskalla kysyä, niin sit ymmärtäis ne signaalit silleen, että jos sä niinku vastaat silleen lyhyesti tai et selkeästi oo ehkä nyt niinku kiinnostuneen oloinen, niin sit niinku ota se. Niin ei tarvi käydä tätä keskustelua. Tää oli ristiriitaista, kun tavallaan te ette sit vietä Mä en kyllä osaa siihen suoraan sanottuna vastata. Jos me ei anneta mitään vastausta, niin tää on Dr. Phil ja Oprah. Jokainen löytäkö ne vastauksensa itse. Tämä on meidän vastaus. Jos mä olisin opettaja, mä käyttäisin muuten aina Toi on muuten ihan sika hyvä. Mä oon täällä kertomassa. Niin, ei meillä ole mitään vastauksia. Se on mitään oraakkeleja olla. Ei me olla Oprah eikä Dr. Phil oikeesti. Mulla on Valtteri Lehtinen, Telma Siiveri. Että onnea vaan teille kuulla sitten ihastuksen teille. Summerin Loserit-sarjasta siis kaikki jaksot on nyt Areenassa ja niin. Meinaatko katsoa? No todellakin. Musta oli siis vaikutti niin hyvin tehdyltä, että pakko. Kyllä, siis mä haluan tietää, mitä Veetille käy, niin jos itekin haluat, niin mene Areenaan. Linkkisarja löytyy siis tuolta alhaalta kuvauksesta. Siis kaikella hyvää. Mulla on tosi vaivaantunut ja kiusaantunut olo, mutta mä ymmärrän, että se johtuu tästä, että tää herätti musta niin paljon tunteita. Kyllä. Toi, niin kuin, mitä mä näin. Todellakin. Niin se on ihan parasta. Niin ahdistava, että joo. Hyvin miten tuttua. Joo, no niin, onneksi toi on ohi. No niin. Hei, seuraavaan reagointiin. Heippa!